tervetuloa testiin. Tää on tämmönen hirveän luonteva kättely. Pidä hihnan päästä vaan kiinni. Ja koira saa tässä pyöriä ja touhuta, kun me jutellaan vähän aikaa. Ikä ja kutsumani. Tilma. Tilma. Onko sun muilla koirikin Tilma? On, meillä on 2 staffia sitten kotona. 8-vuotias ja 6-vuotias. Mites laumassa tämä pärjäilee staffin Tämä kanssa? pärjäilee tosi hyvin laumassa. Ei ole kyllä mitään. Niitä se paimentelee. Staffit on Staffit juoksee just taas ja tämä paimentaa niitä. pitää ne nipussa. Joo. Ainakin yrittää pitää ne. Mitä sä harrastat Tilman kanssa? No me ollaan tokoiltu ja sitten meillä on hakuhommia tehty ja niitä näyttelyitä. Haukkuva vai rulla? Itse asiassa kun jo rullaamaan en ole saanut käskyä. Ei se, mulla on itsellä mulla on ollut rulla ja haukkuva, että se molempi käy. Pääset, että koiran kanssa tehdään ja koiralla on kivaa. Ja ilmaisuvuotohan on oikeastaan koirasta riippuva eikä niinkään meistä mitä me tahdotaan. Sitten, kun sä harrastat, millä sä palkkaat? No kyllä meillä on niinku ruoka on se palkka. Joo, ei niinkään veto eikä keppileikit. Onko yrittänyt? Joo, me ollaan opeteltu leikkimään, siksi mä harmittaa, että mä jäin semmoinen lelukottiin, niin tykkää leikkiä, mutta me ollaan ihan joudut opettelemaan. Mutta sitten siinä on sekin lohtu aina tässä luonnetessa, me katsotaan sitä taisteluhalua kampanjaa, sitä katsotaan muuallakin kuin siinä leikkileikissä, että sitä arvioidaan myös muualla. Okei. Asutko omakotitalossa? Kyllä. Vahtiiko tämä piha? Kyllä. Vahtii todella vahvasti. Vahtiiko se niin Amstaffien kuorolaisena vai ihan itsenäisesti? Staffithan ei vahi yhtään, ne kaikki saa tulla meille. Tervetuloa, mitä enemmän. Ja sitten perhehopeat on tuolla. Juu, mutta tämä vahtii kyllä. Ja Tilma on se, joka sitä, ette muuten lähde meidän hopeitten kanssa aina. Kyllä, ettekä oikeastaan tuu niinku siihen tonttiin. Katokka oikeastaan sitä lähentämään tonttiin päin. Selvä juttu. No sehän on jämerä tyttö. Se on. Onko se ollut sulla pennusta saakka? Joo, se on tullut sijoitukseen mulle ihan pennusta asti. Tilmalla on puolivuotiaat pennut ja nyt Tilma on minun oma. Muuttuko pentujen jälkeen? Ei, Tilma on tehnyt pennut tuossa meillä kotona. Joo. Et saa olla kotona. Mutta onko ootko huomannut luonteessa mitään tapahtunut? Hän on ollut syntymästä lähtien. Toi on muuten kyllä aika. Nyt sano omistaja niin, että kun seuraavalla kerralla niin voit sanoa, että vähän parempaa seppälää tiskiin sitten kun namiosastolle mennään. Parempaa seppälää. Rapaavariseksi ja mummoksi ja vaikka miksi. Terveyden suhteen, jos se vaikka villintyy leikkimään, niin voiko se kanssa vapaasti sitten leikkiä, jos se riehaantuu ihan Joo, voi kyllä. Että ei ole sellaisia terveysongelmia. Laukauksia onko kuullut? No ei varmaan ole koskaan kuullut. Miten teillä menee uudet vuodet? Helposti, ei mitään ongelmia. Ei kukaan kenellekään tarvitse antaa rauhoittavia lääkkeitä eikä muuttaa maalle tilapäisesti. Ei tarvitse. Hyvä juttu näin. Ja maailmaakin se on nähnyt ja kulkenut ympäri paikkoja. Onko sillä sattunut ihmisten taholta mitään, että se voimakkaasti ihmistä säikähtää? No on kyllä sattunut muutaman kerran siinä justiin meidän pihalla on sattunut, että on kyllä päässyt säikähtää, mutta mitään semmoista niin kuin pahaa ei ole koskaan. Että kukaan ihminen ei ole ollut satuttanut. Joo. Täällähän meillä on 2 osa-aluetta, missä me uhitellaan sitä ja tarkoituksella vähän katsotaan, että onko sillä niin kuin kanttia sanoa meille, että häviä ja tuhoudu. Joo, niin kuin jolla omalla tontilla. Ne. Tilma, onko sä sanoo te? Tule vaan. Morjesta päivää. Ootko lähtenyt? Eikö sä tuo emäntä? Oliko pientä saikkaamista vähän? Ei saa haittaa. Anna anteeksi. Se on kato, anteeksi anto on jumalallista, tiesitkö? No kyllähän sinä jos kukaan tiedät sen, kun se on niin, on kaikenlaista, on niitä Amstaffeja ja kakaratkin on pantu maailmalle kulkeutumaan ja kaikkia, niin onko sitä kaikki? Sä oot kyllä tuntuu hyvin pitkämielinen tyyppi. Joo, meillä on pieniä lapsia kotona. Olisiko keppi mitä? Se miten hieno. Katsopa miten se menee tuonne piin. Oliko tässä joku erityisen inhottava haiku? Oliko erityistä tässä oli? Tää on ihan helkkari hyvä. On ihan vau. Vitsi miten makee Mimmi. Superpätevä. Joo, ota vai. Kiitos. Hyvä. Ota vai. Hyvä. Vapautus, jos pysyy sitä lupaa, niin sä voit... Oi, hieno. Tilma annostelee pipetillä tämän leikin meille, että niinku, eikö tää nyt alkaisi opinnolle? Sitten mä ottaisin meille tuolla mikroilla.
pitkään rolluttu kuin tää. Musta tuntuu, että tää saatais olla viehättävä juttu. Tämä on semmosen villakoira rikkorin juttu. Voiko se villistää, se leikki taas kuuluu? Villistelyllä. Jee! No niin! Pöperöpes! Hyvä! Miten taitava! Ai hitsi, miten vahva! Hyvä tyttö! Jes! Hyvä! Jee! Hyvä! Nyt laita kuule painimaan! Hyvä! Vau, miten hyvä! Tosi taitava! Hyvä, Timo! Hyvä! Siellä! Hyvä! Vau, voi! Hyvä, Timo! Vau! No se olikin hirveä juttu! Timo, sä työnnä sinne, minne päivä ei paista. Selvä. Laitetaanpa pois. Minä näin sen, mitä minä tarvitsen nähdä, enempää minun tarvitse nähdäkään. Tuohon mukaan, Tilma. Sä pääset seisoo tuohon emännän kanssa. Rinta vasemmalta pienekkäin. Ja tuo hökötys. Vedetään askelmaisiin jalan. Ja sillä on tarkoitus toisesta pois. Niin, et kyllä pidä hirveästi. Mitä se on? Vedettä pitää. Ja katse kelkassa ei pyörässä. Kun kelka olisi pysähtyy vähän mieleen. Ja kun kelkastuu tekkaan, sitten saat pysähtyä. Muuten hyvinkin. Nyt sitten kävelepä tuota lipputankoa kohti Reippalan askelia Helsingin pikkuinen. Mä sanon kun käännet tuosta Keekan ja minun välissä marssi vaan. Niin tuosta. Joo. Ja siitä vaan matkaa. Ja käännepä siitä. Ja tuosta ohi marssi. Kuulepa. Käännepä sieltä vielä, otetaan vielä kun oli sanostavaa. Kiinaispuoleinen koira, niin saattaa olla useampikin. Käänny siitä vielä. Ole. Tuosta vaan ohi. Sä et voi kieltää, mutta ei käy sieltä sillä vähän. Hyvä, hienosti. Hyvä, selvä. Se oli siinä. Se nimittäin sykkö niin voimakkaasti tuosta, että sillä jäi vähän niinku... Juu, vähän jäi nyt. Juu. Sitten nyt mä laittaisin sulle sen aseman, että hyvää oikealla ja vasenkäsinen. Oikein. Ja näitä on laittanut sen itselle, että kaverilta sitä saattaa muodostaa. Noin tänne tuossa pari napakkausjärjestä. Jos on tämmöiset suojat pompuloita, niin sä voit pyöräyttää tuossa niin, että saat ton pompulla vaikka tuolla edessä. Ja sitten rullaa, se on kaata. Vai haluatko
sulla on hyvä kahva, koska tuo koira se syöksyy eteenpäin, niin sä pystyt paremmin pitää koiralla on turvallisempi olla. Ja henkilö tulee tuolta vanhan aikarakennuksen takaa esille. Ja sisällöstä niille jalaisille esille. Puutottavan pitää saman tien. Hän tekee hyökkäys. Sinun pitäisi koira silläkin. Hän voi yrittää koira ulkoon edessä. Ei muuta kuin takanurkkaa kohti maassa. Seismysä nyt! Olipa hurja! Olipa hieno! Täällä saa kuule ihan loman kanssa. No moi! No tulehan morjesta. No terve. Oliko epäilyttävä tyyppi? Mä palaan enää sun koira. No moikka. Se oli veikkiä. Hieno likka. Olipa vihainen näköinen. No hemmetti. Koirakin oli. Itekin on. Kato sitten jos koiraa silleen niin kuin... Itekin on. Niin. Sitten ohjaaja tulee. Hyvä. Tule tänne. Silvä tuli. Se menee ratkomaan ratkaisemattomat kysymykset. Ja sitten kun Riikka antaa luvan, niin sitten saat kutsua. Eli saat koulutuksella iloinen arvoisa. Tää on semmonen paikka. Täällä saa vielä. Tule vai. Hieno tyttö. Ja kun koira tulee, sen verran käytti tiedoksi, että pitkiä rauhallisuus on rauhallinen. Olipa hieno likka. Sen verran siellä kykenee. Hyvä. Putu vaan. Papa. Noi. Olipa kapittava. Näin sitä pitää hoitaa tämmöiset hommat. Oli kyllä pelota pimeää. Amppakin kun jää kotia niin kankalle ja sinä lähdettä kuulostaa. Onko sä oppinut Amstaffelta jotain? Mä luulen, että kun ne on jätetty kotiin, niin pitää hoidella jonkun nämä hommat tuohon tänne. Molemmat kyllä taas kuollut. Mikä on teidän huushollista? Nyt kävelet siihen oululaisittain pahki. Eli siihen ihan päin siihen, ihan seinään, niin kuin seinään päin. Ja se kun pomppaa, niin saman tien käännyt ja minun luot takaisin, et anna ratkaista mikä se oli. Ohjaa lyhyemmällä hihnaalla tuohon talon etukulmalle saakka ja sitten päästä pitempi hihnaalla. Yes. Ja matka. Ja oota minä vielä varmistan. Niin kuin heti kun se nousee ylös, niin minä käyn. Saman tien minun luot takaisin. Sain minä niin sanoa koiralle. Et saa sanoa. Omalla viehätysvoimallasi. Saanko mennä? Saa. Mä jotenkin arvelin, että saattais tulla sanoa, että nyt ei kukaan pomppaa eikä sano mitään. Ideaali tilanteessa. Tätä sitten käräjäkössä käytännössä haalarin ihan vielä. Se on hyvin suoraan ollut. Sitten jatkat vaan suoraan eteenpäin, tuolla näkyy vähän hiekkapenkkää. Tästä ensin oli se ihmisen perään, että olet pitkään mukaan joskus läpi. Ja sitten vaan. No minä nyt. Ketkä eteenpäin.
hieno tää koira, kun se meinaa kuvaa, että pelkää sitä ja pakenee sen. Saanko johtaa vasta? Auki otan vastaan tämän tynnyrin täällä, pelkäs niinku mitään. Ai miestä Mirka, Jätet ihan oikein. Jätet ihan oikein, mutta sulla on pikkasen liian karkkilla fiilimillä tuo kaverin kanssa. Mennään käymään näyttämään. Eli hieno näyttämään. Hyvä tyttö. Olet sitten hättilikka. Pannaan löylyhuoneeseen piiloille. Joo. Tämä etsii se nyt sieltä. Ei tarvitse juosta sentään tuonne mettiin. Eikä tarvitse.